Moro, mun nimi on Juha Kokkonen. Tällä videolla me unboxataan ja asennetaan tällainen Philipsin telkkariin tarkoitettu Gradient Lightstrip-valonauha sekä Play HDMI Syncbox-ohjausboksi. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Philipsin kanssa, joten kyseessä ei ole tuotetesti tai arvostelu. Philips lähetti meille myös arvottavaksi yhden tällaisen valonauhan, Syncboxin sekä huesillan. Arvontaohjeet löytyy tämän videon lopusta. Philips tarjoaa monissa telkkareissaan seinälle heijastettavan Ambilight-taustavalaistuksen, joka reagoi ruudulla näkyvään kuvaan värejä ja kirkkautta muuttamalla. Näin saadaan lisää tunnelmaa muun muassa pelaamiseen ja elokuviin. Muiden valmisteen telkkareista ominaisuutta ei löydy, mutta sellainen on mahdollista toteuttaa näiden huevarusteiden avulla. Siirrytäänpä sitten heti video alkajaisiksi meikäläiselle kotiin, jossa on vähän parempi kokeiluympäristö tämmöisille älykotituotteille. Siellä avataan paketit ja katsotaan, miten niissä on sisällä. Sen jälkeen asennetaan ne käyttöön ja katsotaan, miten ne toimii. Kuten tässä pakkauksessa lukee, niin tämä videolla esiteltävä setti on tarkoitettu 55-tuumaisille telkkareille. Valmistajan mukaan se kyllä toimii noin 60 tuumaan asti. Täältä tuotepaketin sisältä löytyy, katsotaan mitä täältä löytyy. Täällä on ensinnäkin tämä IT-valonauha kautta valokaapeli. Sitten vähän käyttöohjeita. Mitäs täältä löytyy? Täällä on sitten näitä kiinnitystarvikkeita, millä toi nauha laitetaan tonne telkkarin taakse. Täällä on varmaankin sekä mutkia että suoria paloja. Tän näkee, tässä on tämmönen kaareva palanen. Sitten täällä on vielä yksi tällainen pahvirasia, jonka sieltä löytyy virtalähde noille valonauhoille. Sekä sitten tuommoinen pieni huemokkula, joka taas keskustelee ton huesillan kanssa. Tämä valonauha on samanaikaisesti aika jämerää, mutta kuitenkin taipusaa tällaista kolmion mallista silikonista patukkaa, jonka päässä on sitten liitin virralle. Tuosta näkee ehkä vähän paremmin ton profiilin, eli tosiaan tän on tarkoitus sirottaa sitä valoa siellä telkkarin takana 45 asteen kulmassa sinne ympäristöön, ja sen takia tämä nauha on tämän mallinen. Tätä HDMI Syncboxia käytetään nimensä mukaisesti sen telkkarissa näytettävän sisällön synkkaamiseen noihin telkkarin valoihin. Täältä HDMI Syncboxin paketista löytyy tämän itse boksin lisäksi vähän paperitavaraa, eli peruskäyttöohjeet. Sitten täällä on virtapiuha, HDMI-kaapeli sekä sitten virtalähde. Tämä HDMI Syncbox on aika tämmöinen simppeli, mattamusta, ihan tukevan oloinen pieni litteen laatikko. Purkin takana on 4 HDMI-sisääntuloa, 1 ulostulo telkkarille, micro-USB-liitäntä sekä virtaliitäntä. Etupuolella on 1 näppäin, joka toimii virtapainikkeena sekä HDMI-tulojen vaihtopainikkeena. Tuossa on vieressä myös pieni merkkivalo. Eli käytännössähän tämä homma toimii nyt siis niin, että tämä boksi seuraa, että mitä siellä telkkarin näytöllä näytetään. Ja tämä välittää tiedon sitten tuonne huesillalle. Ja sieltä huesillalta tulee sitten taas tieto tälle valonauhalle, että minkälaisia värejä ja miten tämän valonauhan pitää reagoida siellä telkkarissa näytettävään sisältöön. Tämä nauha ja tämä HDMI-boksi ei siis keskustele suoraan keskenään. Jos telkkaria tätä valonauhaa käytetään tietokoneen kanssa, niin silloin tämän HDMI-boksi voi jättää pois, mutta tietokoneelle pitää sitten asentaa taas sellainen sovellus, joka osaa ohjata tätä valonauhaa. Me voidaan käydä sen vielä kanssa tuossa vähän myöhemmin läpi. Noi TV-valot tarvii toimijakseen Philipsin huesillan, ja sen voi ostaa joko erikseen tai sitten esimerkiksi tällaisen meillä tässä olevan valotuspakkauksen muodossa. Ja tämä kyseinen valotuspakkaus sisältää 2 RGB E27-kantasta polttimoa, tällaisen langattoman himmennyskytkimen sekä sitten tämän itse huesillan, joka on tällainen pieni valkoinen boksi. Tämä huesilta on sinänsä aika simppeli laite, eli tässä on ainoastaan virtaliitäntä, RJ45-liitäntä sekä 1 nappula tässä boksin päällä. Eli ihan ekana mennään kytkemään tämä huesilta tonne meidän talon nettitukiasemaan. Sitten ollaan siirrytty tänne meidän kodinhoitohuoneen kaapin päälle, ja
Täällä on nyt tää Huesilta kytketty meidän modeemiin RJ45 kaapelilla ja sitten virrat mukana toimitettavalla virtalähteellä tuohon Huesiltaan. Ja seuraavana vaiheena voidaankin sitten mennä asentelemaan toi Huesofta puhelimeen tai tablettiin. Seuraavaksi olisi vuorossa sitten tuo Hue-sovelluksen asennus. Meillä on tässä esimerkkinä Android-tabletti. Täältä vaan Play-kaupasta etsii Huella, niin pitäisi löytyä. Ja ensimmäisenä tämä Philipsin oma Philips Hue-sovellus. Nyt kun tämän Hue-sovelluksen ekaa kertaa käynnistää, niin tämä automaattisesti etsii samasta verkosta tuota Hue-siltaa, joka me äsken käytiin asentamassa. Ja kuten näkyy, niin tämä löytää sitten heti tämän verkosta löytyvän Hue-sillan. Painetaan tuosta ota käyttöön. Sitten seuraavassa päästäänkin tekemään määrityksiä tähän sovellukseen, eli esimerkiksi luomaan huoneita ja tiloja ja lisäilemään sitten niitä eri Hue-laitteita. Tää laitetaan itse asiassa Juhan huone, koska siellä on mulla nyt pari lamppua asennettuna ihan malliksi. Sitten kun on huoneet luotu, niin voidaan mennä eteenpäin. Nyt on Hue käytössä. No niin, nyt kun on toi Hue-silta asetettu toimintaan, niin sen jälkeen voidaankin siirtyä asentamaan näitä itse telkkarivaloja ja niitä ohjaavaa boksia. Esimerkkiasennuskohteena tässä videolla mä käytän tätä LG55-tuumasta OLED-telkkaria, jossa ei ole siis mitään sisäänrakennettuja valoja. Tällainen telkkari on siis erittäin hyvä esimerkki sellaista kohteesta, mihin nämä valot sopii asennettavaksi. Tämä asennus on lopulta varsin simppeli, eli tästä HDMI-synkboksilta viedään kaapeli ulostulosta telkkarille. Taas vastaavasti täällä on nämä 4 sisääntuloa, niin niihin jokaiseen voi sitten kytkiä yhden kuvalähteen. Tässä nyt esimerkkinä tulee Xboxilta HDMI-piuha. Ja sitten virtapiuha vaan kiinni ja muuntaja seinään, niin sen jälkeen tämä synkboksi on käyttövalmis. Tämä taipuisen valokaapeli kiinnitetään tänne television takapuolelle tällaisilla muovisilla kiinnikkeillä, jotka puolestaan liimataan kiinni tuohon telkkarin takapaneeliin. Ja kiinnikkeitä on paria eri sorttia, eli täällä on tämmöiset kaarevat kulmapalat tänne ylänurkkiin ja sitten tällaiset suorat pätkät tänne tasaisille osuuksille. Kuten tässä esimerkkitelkkarinkin tapauksessa hyvin nähdään, niin täällä takapuolella saattaa olla tällaisia aika isojakin muotoja, mutta tämä on sen verran taipusaa tämä silikonivalokaapeli, että niistä muodoista ei käytännössä ole mitään haittaa, vaan tämä taittuu niiden mukaan. Sitten kun tämä valonauho on asennettu tänne TVn taakse, niin seuraavaksi voidaan kytkeä virtapiuha tuonne samaan muuntajaan, mitä tuo HDMI Syncboxikin käyttää. Sitten kun tuo boksi on asennettu ja valot asennettu tuonne telkkarin taakse, niin tämä boksi pitää synkata tämän Hue-järjestelmän kanssa tällaisen Hue Sync-sovelluksen avulla, joka löytyy Play Storesta ja Applen App Storesta. Tämän sovelluksen avulla tuo boksi yhdistetään tähän Hue-valaistusjärjestelmään, jonka jälkeen sillä boksilla voi ohjata Hue-valoja ja valaistusalueita, eli esimerkiksi vaikka tämän koko olohuoneen Hue-valoja. Täältä Syncboxin asetuksista voi valita, minkälaista sisältöä sillä boksilla toistetaan, ja näitä efektien voimakkuuksia ja kirkkauksia. Tämän Hue Sync-sovelluksen voi asentaa myös tietokoneilla, joilla HDMI-syncboxia ei välttämättä tarvita. Eli esimerkiksi tietokoneen ympäristöön ja tietokoneen taakse voidaan asettaa Hue-valot, ja niitä voi ohjata sitten sen sovelluksen avulla. Sen tietokoneen täytyy olla luonnollisesti kytkettynä samaan Wi-Fi-verkkoon ton Hue-järjestelmän kanssa. Nyt kun nämä valot on viritetty käyttökuntoon, tsekataan vähän miltä ne näyttää käytössä. Tämän Hue Play HDMI Syncboxin suositushinta on 249 € ja tämän Play Gradient Lightstrip valonauhan TVn koosta riippuen 179-229 €. Tämän videolla käytetyn White & Color Ambien salotuspakkauksen suositushinta on puolestaan 149 € ja pelkän Hue-sillan suositushinta 59 €. Päivähinnat kannattaa kuitenkin tsekata jälleen myyjien sivuilta. Näiden tuotteiden arvontaan voi osallistua Clean-palvelussa tuosta alta olevasta linkistä.
Siinä ei tarvitse syöttää mitään muuta kuin oma sähköpostiosoite. Mitään muita tietoja ei kerätä. Arvonta on auki viikon ajan. Tällainen video tällä kertaa. Jos tykkäsit videosta, anna yläpeukku. Jos tällainen suomenkielinen tekniikka-aiheinen videosisältö kiinnostaa, pistä tämä meidän kanava tilaukseen. Kiitos. Lisää tekniikkaa taas seuraavalla videolla. Se on moro!